Siis täytyy lähteä siitä, että maapallo on sairas. Ihmiskunta on se, joka on sairauden aiheuttaja. Se on siis bakteeri. Ja ihmiskunnan pitäisi muuttaa rooliaan sairaudesta lääkäriksi. And that is why I think the eco-cities are very important. We need a new kind of industrial revolution in the world. I have been in so many seminars and so many workshops, and it's always just talk. We I don't know. 人们呢，是不是在这住？这老外就是想看看咱们这个过去那个农村的老房子，新房子有个对比。Dear Mr. Wang Hongchong, Eco Valley has not advanced so effectively as we hoped, and also that it might not follow the original basic ideas. Ei me olla tehty väärin mitään. Me ollaan tehty helvetin hieno projekti niillä. Se on just näin. Niin. Me ollaan nähty, että aivan oikein. Mutta onko tämä nyt vaan se, että jossain vaiheessa tämmöisessä hankkeessa, kun ollaan riittävän pitkällä, tulee investorin, eli niin kuin sanoin, developerin sisään ja sanoo, että tämä on hyvä, me otetaan tämä alue, me maksetaan näin ja näin paljon tästä ja me tehdään just niin kuin me halutaan. 你这个拍我这儿没用，你得拍那大官儿的那个，拍那大官儿，吃的喝的，那个成屋了的钱，拍这个。妙峰山镇的明天会更加美好。这里的樱桃别样红，这里的风景别样美。 这里的发展前景别样广阔。妙峰山镇。Me ollaan aikapulassa. Meillä on kiire. Meidän pitäisi saada nopeammin aikaan näitä. Tässä ei olisi aikaa vitkasteluun ja missään tapauksessa ei olisi aikaa tämmöiseen pikkusielun